tuo rakennus on Viipurin maaseurakunnan kirkon kellotorni. Ja sen neliömäinen alaosa on osa kaupunkimuuria ja se on raatitorni. Raatitornin läpi kulki eräs porttirakennelma, mistä pääsi kaupungista ulos. Ja tietenkin kaupunkiin. Ja se kulkuaukko mitoitettiin siten, että hevonen mahtui. Mutta esimerkiksi harraskoitunut ritari hevosen selässä ei mahtunut porttirakennelman läpi. Se oli yksi turvallisuustekijä. Kun kaupunkimuurit purettiin, siis nämä kaupungit rakennettiin 1480-luvulla ja tältä alueelta purettiin kaupunkimuurit jo 1700-luvulla, raatitorni jäi. 1730-luvulla raatitornia korotettiin ja siihen tehtiin Viipurin maaseurakunnan kirkon kellotorni.